Kato sä pelisana vai? Ei Samperi, hammaa. Kato sä pelisana. Kai mekin pyörähdään. Kato sä vähän muualle. Kato sä vähän muualle, niin mä hyökkään tonne. Ei kai tätä nyt voi nösselemältä. No sä oot. Hyökkään keltaiselle. Mä tuon sunkaan. No kato ainakin sit samalla, ettei sinne tuu joku. No mulla on näitä tulipalosta, jos tulee. Se on siinä. No mä haen noita Niin hyvä. timuja. Siinä tuli pelaaja. Älä mene sinne asti. Saa. Vitsi. Mistä tämä valkoinen tuli? No mä tipuin. No millä se tuli sinne? Ties vaan lenti sinne. Koska meidän saarelle ei ole vielä reittiä. Onko niillä sitten mukaan jo... Voiko niillä olla jo tämä Enderä? Mä tiedän. Se millä se hyppäsi? Näetkö sä kun se hyppäsi tosta? Mut se hyppäsi tuolta puusta toiselle puolelle meidän sänkyä. Se täältä puusta vaan hyppäsi meidän tonne. Ja räjähti. On tässä joku himohyppy. Tuo nimittäin hyppäsi tosta. Se jätkä tuhos jo keltaisenkin. Harmaa, grau. Mikä Hulluja. tää on hyppy? No hyvä kun ei tiedä, että mitä tässä voi tehdä. Tää on grau jätkä, niin se. Onko sä menet matsiin? Oota mä katon vähän tää pelaa. Tietäis mitä kaikkea tässä voi tehdä, niin olisi paljon kivempaa. Tässä saa kunnolla näitä juttuja. Kato sä aina lentää tolleen mukaan vihulla. Ja tossakin se vaan kuoli yhtäkkiä. Tuolla meidän luona se hyppäs... No en mä tiedä, et sä näe missä mä oon. Se hyppäs tosta vaikka kuinka pitkä hypyn tonne. Tuo jätkä voitti jo. Joo, se oli ihan... No kiva pelaaja. Mukaan vessasta. Joo. No niin. Tietäis mitä kaikkea tässä edes voi saada. Voi tuollaisen ihme hypyn saada, niin kiva tietää. Joku tulee sillä noin nopeasti kimppuun. Vai hyppäskö sä niillä mun tulipalloja sen omalla? Isi. Ei, kun se Tulipallo. Se vaan hyppäs. Se hyppäs tosi pitkä hypyn siinä. Näitä teki oikein. Mä ostin vaan se on 2 tommoista kivimiakkani haluksi. Vai heitänkö mä alas? Mulla on. No heitä sinne huoneeseen, eikö sen jos kuolee, niin tarvitsee uuden. Täh? Eikö jos kuolee, niin tarvitsee uuden. Niin. Jonkun sänky tuhottiin nyt vasta. Miten nyt vasta? Täh? Sininen ja vihreä tappelee näkään keskenään. Tai tappeli. Puida, puida. Osaaks sä ees uvida? Ei. Vitsi kun on väärin.
Pitäis vaihtaa shift ja kontrolli keskenään. Ei tästä. Jos mä teen tänne päin tuommoista isompaa, niin voiko ne luulla, niin kuin, että tässä olisi meidän sänky? Tässä varmaan hirveän nopeasti me kaivetaan. Käytiin jo tuohon stackiin tätä. Vitsi tässä on Mä käytin tuohon stackiin vahingossa killaa. Harmaan kimppuun pääsi vaikka kuinka helposti. Täh? Harmaan kimppuun pääsis vaikka kuinka helposti. Ei, miksi mä oon näin huono tässä? Pettiinkö nyt? Ei, kun tipuin taas alas. Tämä on kuollet. Joo, mulla On tippumalla alas. Oli vaikka kuinka monta timaa. Muista laittaa sitä juttuja chestiin, jos sulla on. Joo, kun en ois näin huono. Sä oot siinä. No ei tää ihan niin kankea tää pelaaminen kuin viimeksi oli. Mitä? Silloin viimeksi kun pelattiin, otettiin vaikka kuinka turpaan, niin ei ihan niin kankeasti pelaa tänään. Mutta harmi kun tiputin vaikka kuinka monet timantit. Ja Onko sulla timanttia? 1. Mullakin. Muista sitten, jos sun päivitetäänkö sitä raudan tulosta tässä pystyykö? En mä tiedä. Mä vihreiset jätkät, niinku, ne tekee linnaa, että pitäisikö mennä. Ja niillä ei ole sänkysuojasta. Hyökätäänkö? Ehkä me ei olla ne, mitkä hyökkäänyt ekana. Tää jätkä yrittää tulla mun kimppuun. No, älä häviä. En ole tyhmä. Sillä oli oikeesti 19 kultaa ja 1 timo. Ei kumpikaan kato meidän puolustusta. No näin nyt on niin älyttömiä pelaajia. Vois vähän koittaa. Nyt vissiin pitäis... Joo, nyt tulee nopeampaa rautaa vissiin. Joo. Nyt kun tää kontrolli ei... Tää ensi kerraksi kyllä vaihtaa nää näppejä. On Timu Pikkinen jollakin päivityksillä. Tämä viereinen lähti. Miksi ei kukaan hyökkää meille? Meillä on tommonen sänkypaikka. Se on kyllä aika helppo tuhota. Tommosella... Mikä toi? Antti. Missä sä oot? Keräs emeraldeja. Täällä keskellä on joku. On ainakin. No mä menen mun vien Mä emeraldeja. täältä pois melkein. Pamperi. Tuossa on mun vieressä on pelaaja. No älä kuole. On kyllä aika huono.
Okei, tää on hyvä. Wow! On toi kahdesti ja mä kuolin. Kato Ne nyt, oli. ettei ne tuu. Se oli Mä oon tappunut 2 lyönnillä. Toi vihreä, se tappoi mut 2. Nyt te pitää tappaa. Okei, se ei oo huono. Mitä? Keino on paljon damakee. No miksei se lentänyt? Kuoliko nää? Joo. Ai nyt mä... En tuolla meidän sänkyä tuhottu. Tuhos se sen. Ei tällä ole paikkaa, mistä se olisi tuhonnut meidän sänky. Mulla on niin pääkipeä, että mä lopetan. Pelataan joku toinen. Ihan hauskaa tää. Tää jätkä ei se ole tuhonnut meidän sänkyä. Tuhos se. Ei